Olen täysiverinen liikunnan ammattilainen, koulutukseltani liikunnanohjaaja ja sen jälkeen ammattivalmentajatutkinto. Päätyöni olen tehnyt aluksi huippu-urheilun parissa ja sen jälkeen Suomen urheiluopistolla Vierumäellä terveysliikunnan ja testauksen parissa. Olen saanut siinä tehtävässä tavata yli 200 000 suomalaista, joka kertoo minulle sen, miten suomalaisia pitäisi tänä päivänä oikeasti valmentaa. Se tieto on tällä hetkellä minun pääomanani. Työurani päättyi 2 vuotta sitten urheilugaalassa saamani tunnustukseen suomalaisena taustavaikuttajana. Näillä asioilla tänä päivänä työskentelen suomalaisten hyvinvoinnin eteen. Kun näin ensimmäisen kerran gympan, tuli mieleeni jälleen yksi lauta. Kun pääsin seisomaan tämän laudan päälle, tajusin, että on syntymässä huikea terveysliikuntatuote, jota voidaan käyttää työtä tehdessä. Näin selkeän synergian yhtenä kehittämääni laji sauvakävely. Eli tämä tulee olemaan koko kansan laite. On olemassa kohotettavia toimistopöytiä, sen kaveriksi pitää ehdottomasti saada jympa. Istuminen on todettu terveydelle vaaralliseksi. Siksi seisovat työasennot ovat erinomaisia, mutta tällä laitteella me tulemme saamaan paljon enemmän hyötyä oman terveytemme eteen. Tämä on loistava uusi innovaatio ja toinen sellainen, johon minä sitoudun voimakkaasti, koska näen sillä merkittäviä tuloksia suomalaisten hyvinvoinnissa. Niin kuin äsken totesin mielipiteestäni jympasta, niin jympa on kaikkien laite. Suomalaisten yksi perisyntäjä on heikko selkä. Tällä me pystymme työtä tehdessä aktivoimaan keskivartaloa, nikamia, lihaksia ja saamaan siellä aineenvaihduntaa aikaiseksi, joka on selkäsairauksien estossa, selän väsymisessä aivan loistavaa tulosta. Jympa tulee huomaamatta helposti tekemään melkeinpä kuntosalia vastaavaa työtä keskivartalolla. Ja sen vuoksi minä toivon, että nimenomaan työssä käyvät ihmiset ottavat tosissaan jympan ja sen käytön kokoustiloissa, toimistotiloissa ja sitten ennen kaikkea oma ikäluokkani, me seniorit, silver power miehet ja naiset, me tarvitaan tänä päivänä tätä, koska me istumme liian paljon television ääressä. Me voimme ottaa tavaksemme jympalla katsoa Salatut elämät tai mitä niitä sarjoja sitten kaikkiaankin on. Me tarvitsemme tätä. Tällä me estämme talvella kaatumisia, lonkka, polvi, ranneleikkauksia ja teemme tälle yhteiskunnalle valtavaa säästötyötä. Seniorit, harmaat panterit ja työssä käyvät. Ja vielä uutena ryhmänä koulut. Älkää ihmeessä antako niiden lasten istua koko päivää siinä pulpetissa. Pitäisi olla joitakin tunteja, liikuntatuntien lisäksi, jotka tehdään seisten. Näin me teemme heille ennaltaehkäisevää työtä kohti työelämää. Jympa on loistava laite terveysliikunnan edistämisessä, aloittamisessa. Tämä on matalan kynnyksen liikuntaa. Jympan ja sauvakävelyn yhteys löytyy siitä, niin kuin äsken totesin. Se on matalan kynnyksen liikuntaa, joka tarkoittaa, että täysin passiivisetkin ihmiset voivat jympalla lähteä aloittamaan omaa liikkumistaan. Ja se tapahtuu työaikana. Sun ei tarvitse mistään periaatteessa ajallisesti tinkiä. Sä vaan nouset seisomaan rohkeasti tämän jympan päälle ja teet sen harjoituksen työaikana. Yhtäkkiä huomaat, että se työaikana tapahtunut liikunta kantaa hedelmää siellä arjessa, kotiaskareissa, kaikissa. Sä alat seistä enemmän, sä alat tehdä enemmän, koska sä etenet ja sä tunnet sen etenemisen hienot fiilarit. Eli tässä on aivan loistava laite lähteä tekemään matalan kynnyksen liikkumista. Hei, jympapeli.
koko Suomessa.